No niin, tässä mennään. 20 solmua. Flipper 450. Mika, kerro ensi kommenttisi. Hienosti menee. Huimasta vauhista. Yamaha huutaa leipää. Ja Kella jäi kauas taakse. Hieno aurinkolasku. Täältä. Vauhti on karmaisevan kova. Ikkuna on vähän. Se on vähän tällainen sumea. Kärsinyt vuosien saatossa, mutta ei haittaa menoa. Vai mitä? Ei haittaa. Alekokki pelastaa meitä. Alekokki pelastaa. Kettu kuittaa.